Muotoilu ei ole kauniita viivoja, puhtaita muotoja ja estetiikkaa. Muotoilu on ongelmanratkaisu. Muotoilija löytää itsensä usein havainnon, kysymyksen tai muun tämmöisen huomion ääreltä. Tämän asian on saattanut tuoda hänelle eteen asiakas tai muotoilija itse saattanut havainnoida ympärillä olevaa maailmaa. Tätä asiaa muotoilija lähtee sitten selvittämään muotoiluprosessin avulla. Muotoiluprosessi on työkalu ja polku, jolla tämmöinen idea, havainto, joku kysymys saa ratkaisun joka kerta. Ja muotoiluprosessi sisältää tämmöisiäkin niin yksinkertaisia kuulostavia asioita kuin havainnointi, tarkkailu, tutkimus, luonnostelu, ideointi, suunnittelu, kehitystyö, jalostus, esittäminen. Eli tämmöisiä ihan perustavaa laatua olevia asioita, jotka jonossa systemaattisesti toinen toisen kerran perän jälkeen suoritettuna, niin ne antaa sulle systemaattisesti loistavan lopputuloksen, tai ei aina loistavaa lopputulosta, vaan lopputuloksen. Ja tästä on kyse muotoilusta, eli muotoilijalla on käytössään prosessi, jossa se koittaa havaintoa tai muuta alkukysymystä oman prosessinsa avulla niin ratkaista. No kenelle muotoilija yrittää sitä asiaa ratkaista? Muotoilija ratkaisee sitä asiakkaalle, loppukäyttäjälle, teollisuudelle sekä rahalle. Eli muotoilijalla pitää olla kaikki nämä 4 sidosryhmää hyvin tiukasti mielessä jatkuvasti. Mitä asiakas haluaa, mitä se loppukäyttäjä haluaa, minkälaiset on se käyttökohteet ja miten tämä vaikka fyysinen tuote on mahdollisesti ylipäätään valmistaa, minkälaiset on tehtaan tuotantolinjat, konekannat ja kuinka monta koneistusta jonkun tuote tai asia, komponentti sisältää. Ja sitten tulee tietenkin kysymykseen vielä raha, mitä se kaikki maksaa ja mistä me saataisiin sitten se kaupallinen arvo luotua tähän tuotteeseen. Tässä on muotoilijan ydin, eli muotoilija on tässä hermokeskuksessa jokaiseen suuntaan vastuullinen ja koittaa optimoida tätä koneistoa siten, että siinä on jotain kaupallista potentiaalia arvoa löydettävissä. Eli muotoilija koittaa ratkaista ongelmat lähes mahdottomassa tilanteessa. Muotoilija suunnittelee, kysyy, selvittää ratkaisuja. Se ei arvaa niitä, silloin se prosessi työkalunaan. Ja joskus se prosessi epäonnistuu ja sieltä lopusta löytyy, että tämä oli huono idea tai tämä ei nyt ekalla kerralla mennyt maaliin, mutta joka kerta sä pääset sinne maaliin ja se on muotoiluprosessin ydin ja se on muotoilijan ongelmanratkaisu.